Moi vaan moi ja tervetuloa uuden Farming Simulator-videon pariin. Tämä on nyt 40. jakso ja täten vähän erikoisempi, eli tämä tehdään ohjaamokuvakulmasta ihan täysin. Ja katsotaan saataisiko tästä jopa ainakin 45 minuuttia pitkä. Mutta joo. Toivottavasti pelin äänet kuuluu. Viime jaksossa ei kuulunut, joka oli hyvin harmillista sinänsä. Meillä taitaa olla yksi paali jäljellä. Jäänyt viime jaksosta tänne. Noin. Oho, meinaaks toi paali vähän niinku pudota vai? No eihän se nytkään ole kovin hyvin siellä kyllä, mutta... pysyis nyt peräkärryyn asti. Ei! Tää on muuten ongelma. Mun täytyy katsoa ulkokuvakulmasta tämä, koska... mä en millään näe sitä tuolta ohjaamosta. Laitetaan vaikka tohon noin. Noin. Se on jotenkuten siellä kuormas nytten. Mä ajattelin, että välillä voitais mennä vähän metsätöihin. Eli otetaan tämä ja... nostetaan toi ylös maasta. Ensiksi. Tuossa on muuten joku, en mä tiedä mikä juttu, mutta meidän 602, se ei aineskaan ole tuossa nopea ja hidas vaihekepissä niin vapaata keskellä, kun tässä on näkyy, että olisi vapaa tuossa kuvassa. Tai ei jättää nyt tän tähän näin. Noin. Otetaan sitten tukkikärryt. Sama perusongelma tässäkin raktorissa. Se nousee noin korkealle. No,
käydään etsimässä meille vähän puita. Mennään sinne, mistä me ollaan hakattu aikaisemminkin. Elikkä sinne... Tonne. Toisen talon, toisen kuivurin taakse. Joo, ei mulla nyt oikeastaan mitään puheenaihetta tässä videossa oo, että kunhan nyt vaan hetken mielijohteesta taas kuvaan näitä, tai tätä. Tänne pellontaa. Pääsiköhän tästä välistä hyvin? Pääseehän tästä. Wow, siinä oli pien möykky. Otetaan toi kuusi tosta. Noin. Ai niin, tukijalat. Vaikkei niillä mitään merkitystä olekaan, koska ekat pyörät on ilmas. Aika pahasti jäänyt. Eikö se riitä oikeesti? No eihän se riitä, kun tässä on... Tässä patruunan kuorma-ajassa on yksi jatko vähemmän kuin siinä normaalissa. Niin se ei koskaan riitä sinne, minne pitäisi. Nyt riittää. Ollaan niin lähellä, että... Riittää helposti. Ja kaadan sen melkein raktorin päälle. Wow. Sehän teki ihan kunnon pompun. Miksikäs se jäi muuten täältä päästä ilmaa? No. Se oli ilmeisesti puun logiikka se. Ai se vierii vieläkin. Noniin. Katkaistaan se siitä ja... Tosta ja... Sitten... Tosta. Mä en yhtään tiedä minkä mittainen se kärri kylläkään on, mutta... Vähän summan mutikas vedetään nyt. Tosta. Silleen, että nää ei ois kumiskaan liian pitkiä. Missäs tää puu loppuu? Puu tossa jo. No, joo. Se saa kelvata. Kuormaa ja tonne ja...
jalat ylös. Oho! Meinasin... Jäikö se renkaan alle? Ei jäänyt. Törröttää jossain tossa kohtaa. Jep. Näin käännetään toi Aisa. Noin, siinä on hyvä. X-ää ja... Tää on kyllä paha, kun tossa ei toimi noin. Jalat oikein, kun tää kärri kiinnittyy niin ylös. Moditraktoreissa siis. Mun täytyy tarkastaa. Oho, ne ei olla lähellekään siellä missä pitäis vielä. Onko se nyt sermiski? Wow, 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 wow. Ei lähellekään oo sermiski vielä. Nyt se voisi jopa olla. Tästä ei kyllä tuu mitään tästä kuorma-ajan käytöstä näkemättä tätä sivulta päin. Koska ton puun olinpaikkaa ei pysty arvioimaan silmämääräisesti tossa. No. Toivottavasti nämä kärrit ei kaadu. Auttaiskohan se, jos mä kääntäisin ton Aisan täydet tonne? Ehkä se voisi auttaakin jotain. Ehkä. Aha, nyt se ottaa sermiin kiinni. Tässähän on näkymättömät noi kuormaliinat tässä kärryssä. Aha, täräytin männyn kylkeen. Näin. Ai niin, olisi hyvä varmaan olla jalat maassa. Perus minä. Unohdan ne. Ei ollut eka kerta. Oikeesti elämässä tullut unohdettua ne muutaman kerran. Tai melkein unohdettu, sit kun kärri keikkuu liikaa, niin kyllä sen sit huomaa, että tota, ei ole jalat maassa. Nyt ne tehoaakin jotain, mutta mulla ei mitään hajua, missä se puu on. Ai, se on tuolla.
Kuten mä taisinkin jo sanoa, niin mä teen niin paljon kuin mahdollista sisäkuvakulmasta, mut kun tässä pelissä ei kaikki oo ihan mahdollista tehdä sisäkuvakulmassa. Koska esim. Tota puuta niin ei edes näkynyt äsken. Hetkinen. Eipäs avata kouraa. Ennen kuin puu on kyydissä. Noin. Otetaas tosta toi oksa pois. No johan nyt vetää. No pistetään sitten näin. Aisa suoralle ja vielä se yksi runko tuolta. Aisa ei ole nyt kyllä suoras. Noin. Mihinkäs se yksi runko oikein valu? Siinä onkin kallios monttu, toivottavasti. No eihän tässä pohja kiinni ota. Tässä on iso maavara. Ai niin, mä olenhan taas ton Aisan noin päin, niin on helpompi kattoo tota kuormaajan liikkeitä. Oho. Sehän on painava toisesta päästä, kun menee pystyyn. Ei kai tää ihan tosi on näin pitkä, että se ottaa tohon rinteeseen kiinni. No ei. Se ei vaan ollut edes päätysermissä kiinni vielä. Vähän tonne päin. Laitan kuormaajan tohon ja onks siellä nyt niin kun hetkinen unfesten. Ne on varmaan nytten paikallaan, toivottavasti. Ajetaan tän pellon reunaa, tai siis niinkun tänne reunaa ja sitten eikös se poismenopaikka tältä pellolta ollutkin täällä, oli se. Tossahan se näkyykin jo. Nyt mä oon ulkokuvakulmassa sen takia, kun jostain pitää keksiä videon pikkukuvamateriaaliakin, niin
jos tossa olisi sopiva. No niin, tänne viedään taas tänne meidän hakkuupaikkaan tai hakkeen tekopaikkaan, mikä tää nyt on. Käytetään tota kääntyvää aisaa, niin oho. Onneksi on tää kääntyvä aisa, niin saa käännettyä tää helpommin noissa kurveissa. Käännetään se nyt tonne päin. Seinä tulee vastaan. Vaikka se vissiin läpimentävä periaatteessa onkin osista kohtaa, niin silti. Oho. Ah, puut osu eikä kärri osunut. No. Sitten mä pistän tän näin päin ja äksää. Eiks ne nyt oo? Pois paikaltaan noi. Mä en muistanutkaan, että mulla on täällä vähän sen puita. Mut ei se mitään. Hyvinhän mä osaan tän kuorman purkaa, eiks niin? Vähän sen tonne päin kyllä tarvis nytten. Noin siihen niin ja tästä tämä. Näin. Oho, meni jo yli. Ottaa tolppaan. Paitsi että otetaan tuosta seuraavan tolpan välistä vasta nämä. Ja se ottaa taas tolppaan. Wow! No, se kuorma oli sitten varmaan siinä. Saadaan lisää haketusta, kun te sitä pyysitte. Onkohan se muuten
FS 2017, niin toisiksi katsotun jakso se, missä mä tein haketta. Se saattaa olla jopa. Jos mä oikein muistan. Sitä on katsottu yli 700 kertaa. Mut siinä on yli 1000 katsontakertaa siin tota. Ensimmäisessä jaksossa. Noin. Pitää pistää noin uudelleen, kun laitettiin yksi paali lisää tonne. Siinä on nyt 23 paalia. Mä en siihen enempää laita, vaikka mä 30 puhuin, mutta siinä on nyt 23. Ja tota. Joo, ei kai. Lähetään viemään. Hitaammalla raktorilla nyt varmuuden vuoksi, ettei tapahdu mitään isompia aksidenttejä. Vähän meen soikoo ojasta, mutta ei se mitään. Pääasia, kun ei kaatuisi. Onneksi täällä ei pääse kuin 30. Täshän se silloin kerran kaatu toi iso lasti. Ainakin siinä striimissä. No striimi, niin striimihän se oli missä se kaatu. Olisikohan meillä kohta 100 paalia tuolla tota. Metikössä. Tää on kyllä ikuisuuden kestävä ajo tällä raktorilla. Siinähän se meidän paaliröykkiö jo vähän pilkottaa. Jos mä joskus lopetan tän sarjan, niin mä tuun tänne sit ja lasken noi kaikki paalit. Ajetaas vähän tänne päin. Liinat irti. Tosin itse asiassa pidetään vielä liinat kiinni. Testataas tällaista juttua. Saisinko mä ne ite kipattua?
Ei kun nyt. No. Mikä tähän raktoriin nyt tuli, kun ei liiku eteen eikä taakse? Ai, just. Taimainen rivi päätti sanoa heippa. Hei, mut miksei tää edelleenkään liiku minnekään? Mä painan eteenpäin, mutta tää ei liiku. Selvä. Mysteeri juttu. Tossa oli. Käydään sitten tällä koneella tyrkkäämässä ne alas siitä. Oikeastaan nyt tästä, kun kerran pystytään. Olisi kyllä vaunullakin voinut oikeastaan tosta, mutta meni jo. Keskity ajamiseen, älä sähellä mitään muuta. Painoin vahingossa niin paljon näppäintä, mistä käännetään, että se meni ojan puolelle asti. Tai no ojan yli, tarkkaan ottaen. Mäntylän maa. No niin. Metsään menkää, olkaa hyvä. Ai niin, sisäkuvakulma. Sitten tehdään sellainen juttu. Näin. Sitten E-tä ja C-tä. Yritetään flipata toi kärry ympäri. Juuri noin. Niin kuin jo tapahtui. Sitten pikkasen täytyy puskea tästä kulmasta. Noin. Jännä liikkumattomuusprobleema tässä raktorissa oli kyllä äsken, että en tiedä mikä sen aiheutti. Ei siellä mitään ollut renkaan alla tai siis mitään estettä. Mä yleensä käännän tän tässä kohtaa, kun tässä ei oo ojaa tässä metän reunassa. Niin tässä kohtaa pääsee kärryn kanssa ympäri. Ei tarvii ajaa tonne pellon päähän asti.
Noin. Sitten tällä vielä vähän. Oho. Töngetään niitä tonne päin, jos ei jäädä jumiin itekin. No, eiköhän ne siellä pysy. Tähän kohtaan olisi kyllä yhden kuorman vielä kipata. Joo. Mä kerran testasin tällaista kikkaa. Että mä olisin laittanut toisen raktorin etukuormaajan tähän päälle, tälle. Ja sitten... Oho. Etumaisella raktorilla vetäny. Mut ei toi pysy tos. Se olisi ollut muuten hyvä idea. No, täytyy... Noin. Täytyy ajaa molemmat yhtä aikaa. Tai siis eri aikaa kotiin. Ja sitten ne paalipiikit. Niistä oli viimeksi puhetta. Ne ostetaan nytte kanssa. Ihan kohta. Ajetaan tää kotiin ja ostetaan paalipiikit ja lopetellaan sitten jakso. Mä en muistanutkaan, että meidän kultivaattori on tossa noin. Ajetaan tää tähän polttoainesäiliöitten viereen. Oho, pieni hitti tuli tuohon polttoainesäiliöön nyt kyllä. Pikkasen osui. Mahtuuks tää näin olemaan tässä? Mahtuu. Sitten tämä. Tämä kotiin, niin sitten on homma pulkassa niin sanotusti. Tai no, ne piikit ensin, mutta siis niinku. 40. jakso. En olisi kyllä ihan heti uskonut, että 40 jaksoa tulee näin nopeasti täyteen. Jätetään noi tohon noin.
Wow. Täältä frontloaders ja nämä. Ball spike. Sinne meni 600 €. Mulla ei oo hajuakaan missä ne on. Aina on tossa. Noin. Paalipiikit on nyt ostettu. Kiitos, että katsoitte 40. jakson. Se olisi mun puolesta ensi videoon. Eipä mulla tässä muuta. Koukkaan tästä suoraan pellolle tän ja sillä hyvä. No näin. Kiitos, että katsoit. Nähdään ensi videossa. Se on mun puolesta. Moikka moi!